Yksi oli nypyn. 20 vasen 2 miinus, älä! 80 vasen 2 yli pitkän hypyn. 10. Hyppy keskeltä jatkuu, hyppy keskeltä sidon vähän, heti oikein 2 yli hypyn. Silo heittää. 30 vasen 3 yli pitkän hypyn sidon vähän. 40. Hae pitkä hyppy vasen 3 sidon vähän. 40. Oikein 2 yli pitkän nypyn. 20. Vasen 2 miinus yli nypyn. 50. Hyppy keskeltä sido. 40. Vasen 4 yli nypyn. Älä keskellä pirun pitkä. Heti oikein 4. Heti nyppy oikein 4 alas. 40. Vasen 1 yli nypyn. 40. Oikein 2 pitkä. Älä lopussa. 30. Nyppy oikein 3 miinus, kivi ulkona, tarkka! Heti vasen 4 yli nypyn, pidä! 40. Vasen 1 yli nypyn. 200. Oikein 1 yli nypyn. 300. Oikein 5 yli 2 nypyn aukeen! Jatkuu! Vasen 1. 40. Vasen 5 soraa! Tasoissa. Siispä sen 5 soraa. Jatkuu oikee 1. 10. Pitkä nyppy oikee 1. 40. Vasen 1 yli pirun pitkä nypyn kirraa 2. Yli pitkä. 50. Oikee 3 yli hypyn sido. Vähän heittää. Heti oikee 2 yli nypyn. 110. Oikee 4 yli nypyn. Ehkä panssari. Heti vasen 1 yli nypyn. 30. Varo. Nyppy vasen 6. Pudottaa! Heti oikein 2. Kirraa yli nypyn pitkä. Jatkuu nyppy oikee 1. Heti vasen 1 yli nypyn. 20. Nyppy oikee 1. Jatkuu vasen 2 yli nypyn. Heti oikee 3 yli nypyn. 50. Vasen 1. 20. Oikee 1 yli nypyn. 160. Oikee 3, älä! Heti vasen 3, miinus yli nypyn! Jatkuu, hyppy oikee laita! Siinä on vähän! Jatkuu vasen 4, eli hyppy, siinä on paljon! 60, nyppy oikee 5, hämää! Heti vasen 1, yli nypyn! 40, vasen 3, yli sillan pitkä! Jatkuu oikee 1! 40, vasen 3, yli pitkä nypyn lopussa, älä! 10 nyppy. Oikee 2 yli nyppy. Piru pitkä kirraa. 20 jarru. Vasen 5 pitkä. Jatkuu varo. Nyppy keskeltä jatkuu jarru. Nyppy oikee 6 tarkka. Heti vasen 2. Piru pitkä. Heti pitkä nyppy oikee 2. Jatkuu nyppy vasen 2. Jatkuu varo, oikee 3 yli nypyn aukee, heti oikee 6 yli nypyn heittää liukas! Heti vasen 7! Jatkuu oikee 1 pitkä, heti vasen 6, älä! Tasoissa sonnon kanssa. 10! Oikee 2 yli nypyn sumppu! Jatkuu hyppy keskeltä, jatkuu pikku nyppy keskeltä! 80! Nyppy vasen 2! Heti oikein, nyppy oikein 4! Älä pidä! Heti vasen 2! Aukee yli hypyn! 10! Nyppy oikein 3! Pidä! Heti vasen 4 yli nypyn! Heti oikein 2! Jatkuu vasen 2! 10! Nyppy vasen 2! Sidon vähän! 20! Nyppy oikein 2! Pirun pitkä kirraa! 20! Sumppu jarru! Nyppy oikein 4! Älä! 20. Oikee 3, älä yli nypyn. Jatkuu vasen 3, yli 2 nypyn. Heti vasen 3, yli hypyn sido. Heti oikeen 2, 20 jarru, nyppy oikee 5, panssari. 10, vasen 7, soraa. Heti oikee 5, kirraa, pirun pitkä. Heti nyppy vasen 4, yli nypyn. 20. Oikee 2 yli hypyn. Jatkuu oikee 1 yli nypyn. 50. Vasen 3 yli nypyn. Pitkä kirraa 4. Jatkuu. Oikee 2 yli nypyn. Kirraa.
yli nypyn pitkä. 20, nyppy oikee 5, muoviruppu sisällä. Jatkuu varo. Nyppy keskeltä jatkuu sen 3 yli nypyn, kirraa 6 yli 2 nypyn heittää. Pitkä. Heti nyppy. Oikee 5, kirraa. 30. Siis nyppy oikee 5, kirraa. 30. Sen 1 jatkuu nyppy, sen 3, älä hämää, kirraa, kirraa. 40. Vasen 1 yli 2 nypyn, pirun pitkä. 100. Vasen 2 yli hypyn, sino ajoissa, panssari. Heti nyppy oikee 2 yli nypyn, kirraa 4 yli hypyn, sino. 50 yli sillan. Oikee 6. Jatkuu. Vasen 1. 20, vasen 1, 40. Hyppy oikee 1, 30. Pirun pitkä hyppy, vasen 2, panssari! 10, vasen 1. 100, oikee 1, pirun pitkä. Jatkuu vasen 2, miinus yli pirun pitkä, yli hyppy, pirun pitkä, kirraa. Heti heti oikee 3, yli nypyn sino. Heti vasen 5. Heti oikee 2. 10, oikee 5. Jatkuu. Vasen 1 yli nypyn, 200. Oikee 1 maali. 100 ylös. 200 perässä.